Arvoisat katsojat, tervetuloa Kyrösjärvelle, viimeisen kilpailupäivän ensimmäiselle puoliskolle. Kilpailun 2 ensimmäisen päivän pisteet ovat jakautuneet Gatorin ja CVCn kesken, molempien pitäen 2 pistettä hallussaan. Viimeisenä päivänä kaikki on vielä auki, sillä 2 pisteen lisäksi jaossa on myös ekstrapisteet, koko kisan isommasta kalasta sekä eniten määrää saaneelle joukkueelle. Eli vielä kuka tahansa pystyy hyvällä tuloksella nousemaan nollistakin voittoon. Panokset ovat isot ja lähtöviivalla jännitys on helposti aistittavissa. Every Bite Countsin mahdollistaa pääsponsorimme Happy Angler, maan kattavin kalastusvalikoima. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. BKK, Hook Your Dream. Kuivalihakundi, ronskia evästä kalareissuun. Majoituspalveluina toimivat Ruissalon Spa ja Hotelli Kahani. Suuri kiitos Hotelli Kahanille loistavasta palvelusta. Hotelli majoitti, ruokki ja rentoutti kilpailijat viimeistä päivää varten aivan Kyrösjärven rannalla. Pian on siis aika viimeiselle lähtölaukaukselle, mutta ennen sitä joukkueesittely. Team Gator. Kapteenina myös viime kaudelta tuttu Mika Mujunen. Parinaan Ruotsin kovimpia suurhauen kalastajia Alexander Lexén. Team Rapalakin lähtee puoliksi kansainvälisellä joukkueella. Kapteenina on Ville Lohi, aisaparinaan Ruotsin Emma Lindgren. Viime kauden voittajajoukkue Abu Garcia lähtee kisaan päivitetyllä kokoonpanolla. Kipparina koko kansan Antti Heinonen ja parinaan kivenkova Jani Karonen. Team Daivan puikoissa tuttuun tapaan Ville-Matti Blomqvist sekä suurhaukispesialisti Mikko Riekkinen. Team CVCn kipparina kokenut Mika Mäkelä. Parinaan Ruotsin nuori ja lahjakas suurhaukilupaus Andreas Seger. Team Schwarzonkerin kapteenina viime kauden mestari Jani Haavisto. Parinaan Suomen yksi kuumimmista kilpakalastajista Tomi Tikkanen. Welcome to episode 5. Today it's Lake X. We got the knowledge of the lake yesterday, and so our tactics for this day is I think we're well on numbers because we get 1 point extra when the 3 days is done, who caught the most fish. So we will both do some pelagic fishing and also do to go and find some smaller fish in the base, because I think that point is really important, because if you win that point, you also, if you are on the same point as another team, the most pike caught by the team will win. So that's why we think that's important. Of course we will also go for a big fish. It's going to be really hard because it's like sun, 26 degrees. It's going to be a hot day, but we'll see. Yeah, we're sweating like pigs because we drank too much beer yesterday. Yeah, you did, not me. I drank water. Yeah, I'm finished. Okei, tässä on nyt sitten viimeinen päivä alussa, eli jakso 5. Ollaan ensimmäisellä paikalla, ruvetaan luotailemaan, ja strategisesti ajatellen tilannehan on se, että
me ollaan todennäköisesti yksi niistä 4 joukkueista, jolla ei vielä ole pistettä, ellei sitten ole käynyt niin, että eilen on joku hylätty tai saanut pisteitä. Sitähän me ei tiedetä, kun ei ole infoa ollut, mutta lähdetään siitä, että tai se ei muuta siinä mielessä tilannetta, että meillä joka tapauksessa tälle päivälle on se strategia, että me lähdetään hakemaan vähintään 3 pistettä. Eli Big Five, iso kala ja sitten pyritään saamaan tänään myös taas sen kisan suurin kala täältä järveltä. Ja sitten jos saadaan se määräpiste, niin se on niinku ekstra siihen, että meillähän oli eka päivä tuli määrää ihan hyvin, toka päivä oli vähän nihkeempi ja tämä päivä niin kun keskitytään enemmän siihen isoon kalaan, niin katsotaan kuinka siinä käy sitten sen määrän kanssa. Mutta tämä on se tilanne ja tuolla näkyy Schwarzonker olevan samassa tässä systeemissä kun meni luotaamassa, niin ei muuta kuin me aletaan tykittää. Tervetuloa viimeisen päivään, 5. jaksoon. Nyt ollaan järvellä. Kyllä me lähdetään hakemaan syvän päältä isoa kalaa. Rehellisyys on se, että me ei tiedetä eilisiä tuloksia. Meillä oli hyvä kortti, riittääkö se? Me ei voida sen varaan laskea, että meillä on yhtään pistettä. Meidän täytyy käytännössä tänään ottaa ihan ensimmäisenä isoin kala, siis kokonaiskilpailun isoin kala, koska jos me se onnistutaan saamaan, niin se on melko varma 2 pistettä. Ja se, että kun sä saat yhden oikein ison kalan, niin kyllä se edesauttaa paljon loppupäivästä sitten sitä kortinkin täyttyä. Ja sulla on yksi hyvä kala siellä kortilla, niin saattaa käydä niin kuin mahdollisesti CVClle kävi eilen, että ne saa sen yhden ison kalan turvin hyvän kortinkin. Tiedetään toki, että mitä siellä on tullut sen jälkeen, mutta kyllä meidän taktiikka on selvä. Me lähdetään niin kuin 10 kiloa ylöspäin. Se on tällä hetkellä tavoitteena. Tää on vaikea järvi. Katso kilpailutuloksia täältä, niin ei hirveän isoja ole tullut. Että totta kai joka vesistöstä joku on aina saanut isoja, mutta ei tää helppoa ole, mutta kyllä se on Ollin nyt. Kyllä me lähdetään niin siitä, että 90 senttiä ja ylöspäin. Sillä täytetään kortti ja sitten se 10 kilo, se on crème de la crème ja paketti himaa. Just näin. Helppoa. Okay, welcome to the 5th episode of Every Pike Counts. Now we have been fishing 2 days on Archipelago. We know the first day results, we know the second day lunch report, but after this we don't know anything. So it's kind of blind now and we can only guess what the other teams have been catching and so on. So we hopefully got like yesterday, like hopefully 2 points, at least one the biggest fish and so on. So we have all the chances still to win this whole competition. We just need to get 5 decent pikes here and maybe one little bigger one. So I think that will do. So we trying hard here. Is that your bait? No. Move it, move your bait. No, that's a pike. It's standing. It's looking. Yeah, but he's not looking at me. He's looking there is something else. It's a bait fish or something. But he's standing. He's gonna take. Please take your lure now. Yeah, he's coming. No, he took the bait fish. He took the fucking bait fish just beside of it. Fucker. He's hunting. I take him out. You see this one? It's gonna come like this. Yeah, okay, on the left here. And it's coming to the straight and then a little bit more shallow and then it drops. We just check that one and then we go back on the other side. So this is my first time in a Finnish lake, so let's hope it treats me well. I would like a really nice welcome to Finland lake pike. 120 centimeter? Yeah. Does that sound like a good welcome gift? 11.8. Yeah, I think that's a pretty decent welcome gift. But we'll see what happens. The strategy is kind of like hitting the both sides, because on that side there's a deeper edge, something around 4 and then it drops to 10. And this side there's only 2 to 1 meters. So Emo is trying the deeper side and I'm trying the shallow side with the spoon. And Emma is hitting the T-bone, so we can manage to see what's the thing to do. Yeah, Emma, when I was knowing that I'm coming here, There's rock, yep. yeah, my friend said that why don't you just speak Finnish with, like Swedish with Emma, so like an old Swedish fishing guy. You måste kasta där båda. Så. Där må där, stor gädda, riktigt stor gädda där. Riktigt stor gädda. Ja, du måste kasta där. That's what we want. Riktigt stor gädda.
Helvete, vad gör du nu? Du har kastat där! In i där! Åh! Åh! Dumma svensk! Tyttönen nyt, mitä te teette? Onko siinä niinku täkyä vai mitä toi? Tää Daivan Pike-kitistä otettu jigi ja siihen on lisätty tommonen spinner armi, eli tää tulee tosi hyvin tuolla kasvuston seassa. Ja tosi tämmönen keltavihreä väri, Fire Tiger nimeltään Daivan mallistossa, ja se näkyy kyllä tämmöisessä tummassa järvivedessä hyvin. Että toi tumma vesi kyllä niinku kaipaa sitä väriä ainakin mun mielestä. Tai sitten ihan valkoinen on kans hyvä väri, joka näkyy tosi pitkälle, mutta tuonne kun se veteen laittaa, niin se ei ole enää niin härskin näköinen, vaan siitä tulee tollanen suhteellisen mieto. Toi veden väri vaan syö sitä niin paljon sitä valoa. Ja muuttaa kans vähän sitä väriä. Sun viehe on niinku tossa vasemmalla, kala on tossa 3 metriä. Se on tossa. No mennään. Hyvin tulee. Tuo on hyvä hauki. Nyt on hyvä hauki. On. Ei kelputtanut keltaista. Se vähän säikky. Lähti vähän kovaa menemään. Vittu oli hyvä hauki. Ai. Now it's coming. Yeah. It's not this big one, but it's a fish. Yeah. I dropped that. Yeah, it's a 64. 64. Small fish, put it back. Tässä on se uisti, millä tullaan niin kuin ainakin aloittaa tää aktiivisella uitolla. Tää on Berkeley uutuus vertikaalijigi, millä pystyy myös heittämään. Ja Sig Vamper. Ja tää väri on semmonen yleishyvä, että en mä usko, että tässä niinku tarvii väriä vaihdella. Et jos se kala lyö, niin se lyö. Ja jos se ei ota, niin se ei ota. Vaikka vaihtaa sit miten karamelliväriin, niin se on ihan turhaa. Tää jäljittelee aika hyvin sitä luonnollista saaliskalaa. Ja tähän me luotetaan. Joo. Ja sitten tosiaan meillä on 1 kolmihaarakoukku tuolla niskassa, se riittää hauelle tässä täsmähommassa. Se iskee sen saaliin päähän. Ja se on aika mainio, että sinänsä tämän tyyppisessä kalastuksessa, niin vaikka tämmöinen kumi, niin hyvin usein se isompi hauki, kun se tällää kiinni, niin se jättää tämän kumin koskematta, että tämä ei vahingoitu. Että tämä on paljon kestävämpää siinä mielessä kuin tavallisella shadilla kalastella. Me lähdetään voittaa tämä koko kilpailu tänään. Se on se ainoa meidän mahdollisuus. Ja me voitetaan se kilpailu pyyhkimällä muilla pöytää tämä päivä. Sitä lähdetään tekemään. Kyllä. Näetkö mun uistimen? Vähän aloita. Valvuta. Nyt lähtee perään. Joo, lähti perään. No niin, tulee. On valmis. Ota nyt. Otti. Koko ajan. Ei oo pieni. Pieni. Kuha. Pieni kuha. No niin. Vittu se. Ano. Sig Vamperilläkö heitti? Joo. Väärä laji. Ruokakuha. Joo. Muuten hyvä, mutta väärä laji.
Mentiin pahasti taas ohi. Kato. No joo. Pidä siinä. Joo, mä menisin just ettemässä. Häki. Joo. Voi tulla uudestaan. Voi ottaa uudestaan. Käänti. Saiko se nokkiinsa? No nyt se otti. Vissiin samanlainen kuin äsken. Sä hurjat 65 senttiä. Noniin. On se tikkanen. On se melkoinen poika näiden isojen kanssa täällä. Muistutus kaikille ennätyshaukia jahtaaville, että pääyhteistyökumppanimme Happy Angler pitää sarjalla nähtäviä tuotteita alennetun kampanjahinnoin. Suomen laajimmasta kalastusvalikoimasta löydät varmasti ennätyshaukesi jahtaamiseen tarvittavat välineet sekä ottipelit. Klikkaa siis itsesi sivulle happyangler.fi. Päivä on lähtenyt todella vaikeasti käyntiin joka joukkueella. 0 pisteen tiimit tietävät, että kilpailun voittoon pitäisi rikkoa CVC:n 9,1-kiloinen hauki, joten on ihan oletettavaa, ettei pieniä mittakaloja ole kauheasti kertynyt. So in this competition I am the only girl, and I think it's fun to be the only girl, and it's fun to show that we should have more girls in fishing, because fishing is one of those things where it really doesn't matter. Like, it could be a girl or a guy, or yeah, it doesn't matter, just go fishing. I think everyone is equal here on the water, so it's fun to be here. Ah! Ooh, Fuck! no, film that. Very sharp strike, like a. It might be even big birds or something like that. Came really fast. Oh, it's just It's yeah, a perch again. yeah. Because it was like. That was a fourth or fifth perch following. So they're finding the perches. Yeah. Where are the pikeys? There we have a huge perch. Look at this. No, It's a very, very small pike. Otherwise, it would have been a big perch. Touch the leader, touch the leader. Seems like it was a perch. Yep. Thank you. You know it's small when you think it's a perch. But no zeros on the paper. No, exactly. We had a one. With one fish, it was 35 centimeters. It was the first fish of the day. Yep. 35 to 40 centimeters pike after an hour. So we're hunting them down. Yes. They can only get bigger. Yeah, but we had a few bites those. Yep. Kuinka kauas?
Kuinka kauas? 8 metriä. Ihan lyhyt tippi. Top. Ihan siis kela. Se on hauki. Oisko hauki? Kela. Täysi. Stop. Kela. Nyt täkyy uisti. Nyt. Se on top. Ota uudestaan äkki. Se on sittenkin hauki. Se on iso hauki. Heitä ihan minimaalinen 4 metriä, 2 metriä. Kela. Täysi. Ja vene alle. Stop. Nyt. Kela. Stop. Nyt ei saa kolistella sen veneellä. Siellä on! Haavi. Siitä jostain lähettämään. Tyylipä tuli. Tää on helvetin laiha. Joo. Tällä se lähtee liikkeelle. Mä laitan taivasankkuriin meitä. Mitä vittu tapahtuu? Miksi noi näki meidät? Mitä täällä tapahtuu? Aika jännä tyyli ton kalan kohdalla. Onneksi mä olin hereillä eikä kolistellut toinen pää. Se uita vene alle. Joo. Ja se meni pinnassa montun päällä tää. Joo. Anchor lock, mitä se tarkoittaa? Onpas muuten todella laaja. En tiedä. Toivottavasti nyt 90 passes. Katsotaan. Tulee. Pidä kiinni. Se 90, mutta 91. Ensimmäinen kunnon kisakala Kyrösjärveltä Team Abu Garcialle. Laihakala, mutta tärkeät sentit kortille. Alkaako tästä Abun loppukiri? – 91-senttinen avauskala. Siitä on ainakin hyvä lähteä parantamaan. CVC on laittanut luotaamisen tauolle ja siirtynyt kivikon heittelyyn. Problem is our spot is that fishing trap there. And it wasn't a small one. Kind of disappointing. Really. You have some rocky spots even inside somewhere there. Net. It's coming up here. I'm ready. What? That's a good one. Keep down, please. No, we come. No, that's not a good one. That's a small one. That's a black one. Yeah, it's like. Still, it's a pike. Nice one. First for today was like third cast. Yeah. I think if you find them here now, wind is pushing so nicely, they will take it. Yeah. For sure. And probably this one isn't. This one isn't alone. Water wasn't very hot here, I can tell you. Yeah, if 21 is not hot, then I don't know what is hot in Finland. Doesn't get hotter than this. We just need to get something on the paper right now. Yeah, it is 65. No, actually it's 66. Have it there. 66. First pike of today. 66 centimeter, kind of a black color. Let it go back here. That was nice to feel something, and I'm totally super wet in my face because he was quite mad. Oh, should I write it or we do it in that later? We do it later. Okay, so a quarter past. 66 a quarter past.
Onks haavikala? Otetaan haavi. Saat sitä Ei. liidetats. Syötti on nyt sen verran pienempää, että täytyy... Isot ei oikein kiinnosta, me vaihdetaan pikkasen pienempää. Ja varmaan nyt sillä lailla, että pannaan tuohon tommonen kevyt 30, niin se lentää vielä mukavasti. Otan tuosta tähän tasoituksen vuoksi pieni pala pois. Tossa on joku irtokoukku. No ja sitten laitetaan koukku siihen. Raju koukku, mutta ei mene niin syvää kun se iso hauki lyö siihen, niin sehän yrittää holasta tällaisen kerrallaan, niin kun se on tommonen yli iso koukku, niin se vähän vaimentaa sitä. Jää sitten sinne semmoisiin eettisiin kohtiin kiinni se koukku. Nyt etsitään seuraava. Tuolla on täsmätty nyt niinku 16 minuuttia, nähty 3 aika hyvää haukea. Yksi oli meidän kisan ylivoimaisesti isoja haukia. Katsotaan, vaikuttaa hyvälle. Hotelli Ikahani Ikallisessa tarjosi kisailijoille kyllä erittäin lämmintä ja ammattitaitoista palvelua. Ja ruoka oli mitä maistuvia, virvokkeet oli helposti saatavilla ja päästiin jopa terassilla soivaan musiikkiin vaikuttamaan. Toki Heinosen Antti sitäkin vähän huononsi, mutta erittäin iso ja lämmin suositus Ikahani Ikallisissa. Menkää tutustumaan. You never forget. So we're now trying this little deep hole here because we drive it over and we see some bait fish there and a couple better ones on the side scan. So this might be a fruit fish. No, it's a badly hooked. No, it's from the outside. So yeah, it feels like a better one. It's not bad. Nope, no for that. Do you have fish? What do you have? No. Probably like some weed. No, it's a fish. It actually is a bite. How did it look? Might be border. No, it's too small. Or what? Really? What? It is 16. No, do you think? Yeah. No! I don't think that was 60 still. Ah, okay. Okay. I'm fine with that. I would say it was... Fuck! 58. Okay, from now on, everything that looks even close, we just net it. Yeah. Net it and forget it. It's gonna come now. Oh, what the fuck was that? Coming, it's coming. Oh, he did my reel on this one. What? You turn off the brakes. No, oh, maybe. Yeah. I don't know. Oh, it's a small one. Säähän on nyt hemmetin kuuma, 26 astetta. Vähän on pinta rikki. Tuossa piti päivä vähän tuulla enemmän, mutta näyttää siltä, että se ei toteudu. Se pysyy samanlaisena. Ja kala on aika aralla tuulella. Tuossa kun käytiin täsmäämässä, niin käy vaan vähän vetää pyrstöstä.
Ja me vaihdettiin taktiikkaa nyt tämmöisen matalaan lahteen. Tultiin heittämään määrää tänne. Ja mä luulen, että aika moni muukin tiimi. Aika moni siis täsmää, varmaan kaikki täsmää, paitsi Rapala, kun niille on live, mutta mä luulen, että kaikilla on vaikea tällä hetkellä. Jollain tiimillä nyt voi olla yksittäisiä kaloja sieltä sun täällä, mutta siihen se jääkin. Kalat ovat selkeästi nyt aralla päällä ja jokaisen sentin eteen pitää tehdä valtavasti töitä. Nyt on kaista vapaana sille joukkueelle, joka keksii miten näin vaikeana päivänä Kyrösjärveltä saisi raavittua 5 keskikarkeaa kortille. Tietyllä tavalla, kun ei tunne tätä järveä niin hyvin, niin se on pikkusen hankala arvoa, miten muilla on mennyt. Niin on, tosi vaikea. Ja sitten kun kaikki hajaantuu, tää on 30 kilsaa pitkä järvi. Yksi lähti ylös, yksi lähti sivuun, yksi lähti alas ja kaikki meni joka suuntaan. Ja monimuotoista paikkaa ja erilaisia kalastustyylejä kaikilla käytössä, niin tosi vaikea sanoa. Kliseisesti sanoa, että voi olla, että joku on saanut hyvin kalaa, voi olla, että ei kukaan saanut hyvin kalaa, mutta voi olla parikin saanut hyvin kalaa, mutta se on ihan puhdasta arvuttelua. Tosi isoja kaloja tässä järvessä elää, että se onkin jännittävää, kuka se monsteri onnistuu saamaan täältä. Et meillä se yksi kala, se paras kala, jota pitkään jahdattiin, niin sitten kun sai sille sen kunnon heiton, niin silloin meni uistin sykkyrälle just sillä kyseisellä tarjoamisella. Mutta se oli tommoista. Mutta tosiaan kuha otti aika äkäiseen ja se tosiaan se 91-senttinen hauki, niin sille ei paljon tarjota, kun se toja otti kiinni. Eiköhän lähetä jahtaamaan niitä isoja kuhia. Kyllä. Every chander pike counts. Joo, jos ei niitä haukia löydetä, niin sitten otetaan se yksi ahven. Joo, kortti täyteen. Niitä on täällä kanssa kumeita. Kyllä, ja nyt mennään ja meinataan. Onko sulla kaikki muut lajit? Onko te kuha saanut? Hyvä! Tiedätkö kuinka pieniä kohteita noi kalastaa, jos ne saa kuhan ylös? Joo. Koska eihän ne nyt ole tällaista kuhaa ottanut. Noihan heittää kaikki pienimmätkin pisteet, jos ne kuhan saa. Koska täällähän on ziljoona tällaista kuhaa, siis ziljoona. Täällähän on kuhan alamitta on 37 senttiä, kun muualla on 40-42. Ja se on sen takia, että ne haluaa, että ihmiset kalastaa mahdollisimman paljon sitä isoa massaa pois täältä. Täällä on niinku ylipopulaatio kuhaa. Et se, että noi saa kuhan, tarkoittaa, että ne kalastaa aivan väärän kokoluokan vehkeitä. Eri asia se on Team Schwarzonker, joka on saanut 60-senttisen, 62-senttisen, 63-senttisen. Kohden kala. No, ne olisi hyviä kuhuja. Sanotaanko, että se varmaan johtuu siitä, että me onnistutaan tunnistamaan kalalaji tuosta näytöstä. I'm fishing the spinnerbait since I just had a fish on it. See if we can make another pike mad, and you're using the spoon? Yeah, I'm using this Harmea spoon because this is the only one that I managed to get those little ones. So. Yep. And it's have a kind of like a perchy look, so. Yep. Because there's so much those little perches. This is kind of like fishing that I used to do when I was young, something around 8 or 10. These lake weed lines with the new grass and hitting with the spoons. Reminds me of childhood, but no, in the bottom. In the bottom. Okay, now we are on another spot. We totally changed the area. We were really inside the base, doing live scoping there. But we found quite a lot of pikes, really nice ones also, but we couldn't make them bite. And the thing is that now it's a perfect wind here. It's coming from the south, like 5 meters, 6 meters per second. Yeah, probably. Something like that. And I think they are on the mood. So we came here to the bigger area with the shallow rocky spots nearby the sander spawning area. It should be always some big pike who are feeding on sanders here, and those are which ones we are targeting at the moment.
So we see how this goes, but at least we did catch one pike there and it took directly. So I think this is, if we can find them, we can have something here. We keep on casting. Yeah, then we just need to fish better than them. Yeah. The fuck? Felt like a sander strike. You know how what? Yeah. Yeah, I have it. Sander? I don't have a clue. No. I have a sander. Yeah. Now it's doing the pike small. Okay. No. You can take. Yeah. Take the net. Katokko, Janne. Yeah. Oh. Are you ready? No. Not even close by. Now I'm kind of. That one is 17, isn't it? 17? I don't know. This is a pike. Something. I keep on casting. Yeah. Okay. That was kind of hurting. Yeah, this will probably be biggest of today, so we should wait. That's what I need to do. That's not a sander either, but it's a pike. Yeah, it's a 71 centimeter pike, almost 72. Kind of a little bit more yellow. They have kind of nice colors in this lake. Let's swim back. Bye bye. Oh. Bye bye, bring your grandmama. Yeah, probably even older than that maybe. Ok, haluaisin näyttää teille vähän tämmöisiä meidän uudehkoja tuotteita tässä. Meillä on tämmönen sarja tämmöisiä säilytysrasioita. 2 äärimmäisen hyvää puolta näissä rasioissa. Läpinäkyvä kansi, näet heti mitä tavaraa sulla on siellä ja sen lisäksi nämä on vedenpitäviä. Aukee vetoketjulla täältä helposti. Sä näet, täällä on sulla nyt materiaalia, siimoja erilaisia. Mä näin heti, että ne on täällä laatikossa. Täysin vesitiivis. 3 eri kokoa. Pienintä mä itse käytän sillä, että mulla on yleensä täällä puhelin, lompakko. Niille ei ikinä yleensä löydy veneessä kauhean hyvää paikkaa. Mutta täällä mulla on puhelinta ja lompakkoa muuta. Ne on täällä vesitiivissä rasiassa. Mä näen heti, jos siellä on tullut joku viesti, näkyy tosta jopa läpi ja muuta, ettei tarvi aina olla kaivamassa. Tulee 3 rasian pakkauksessa, missä on 3 eri kokoa. Äärimmäisen hyvä tuote veneessä vesillä. Heitetään myös tässä matalassa nyt ihan perinteisiä haukiuistimia ja sitten vähän tuollaisia jigin tyyppisiä sitten kun menee vähän syvemmäksi. Nyt mulla on tommonen aivan chatterbaitti jigikoukku. Se tulee tosi hyvin täällä niinku kasvuston seassa ja matalassa se on ruohonsuojattu ja siinä on sitten Dive Tournament jigi päässä eli hyvä tällainen kesäkalastusviehe. Hyvä Mikko! Hyvä! Onks mittari? Se on skeilis. No onks saatiin kappale? 1 kappale. Mittarsoni. Se on ehkä just 6 nelkki vai? 6 nelkki. Ei ihan 6,5. No. Avauskorttikala, toivottavasti ei jää kortille. Mä pistän kasvaa. 12 metriä. Se oli hyvä, täydellinen. Anna valuu. Lähti perään jo. No, ei. Äkkiä sama paikka, heitä. Ihan sama kohta. Se oli täydellinen heitto. Ihan sama kohta vaan. Jop. Jes. Annako valuu? Kelaa vaan, kelaa. Vähän ota korkoa, stop. Sitten kelaa. Top. Tulee. Nyt.
Tää kela. Tulee perästä täysin. Missä on haami? Ois koko ajan. Ei oo. Mutta ei se mitään. Saadaan näyttöä, miten niitä otetaan täsmälleen. Sitten poistutaan paikalta. Ja sitten laitetaan taivasankkuliin noin. Sitten poistutaan paikalta. Saanko mä lähteä jo plaani, Antti? Joo, ilman muuta. 70. 70. Tasan 70. Yeah, but we caught it. You need help stretching it? 64. Bra. Hey son. That's the bad boys we came after. We don't need small ones. So just go for because if we want to have numbers later. That's exactly correct. But sometimes when it's like just this and you stop, the fish can turn and you can actually... Yeah, I know. So I just played that one safe just in case. Oh. On hyvä. Ihan ok. Ai, Ville Matti. Se oli siinä vitun pohjas. Vitun katve. Se tuli tosta katveesta yhtäkkiä vittu. Blup. Tohon noin. Joo. 76. Onko 77? 77. 77. 77. Live boys. Toivottavasti tää voi ehkä just jäädä kortiin, mutta katsotaan. Riippuu toista syönnistä. Melkein kaikki joukkueet ovat vihdoin saaneet parit kalat kortille. Joukkueet eivät tosiaan tiedä edellisen kisapäivän tuloksia tai miten pisteet jakautuivat. Jotta 0 pisteen joukkueet eivät heitä kirvestä kaivoon huonon tuloksen takia, päätettiin ottaa vielä yhteinen ylimääräinen ryhmäpuhelu, jossa paljastetaan, onko joukkueella vielä korttia täynnä. Team Rapala, korttia ei todellakaan ole täynnä. Team Gator. Kortti ei ole täynnä, on vajaa. Joo, Daiva, siis Ville Matti, onko meillä kortti täynnä vai ei? Ei mun mielestä. Onko? En ole ihan varma. Ei se vissiin ole. Ei oo. Tuliko se just? Sanotaan varmuuden vuotta. Ei oo. Oikein aurinkoisia terveisiä Kyrkkäriltä. Schwarzonkerilla ei ole kortti täynnä, mutta niin kuumaa kalastusta, että pitää vilvotella välissä. Mä veikkaan, että Tikkasella on koko tämän porukan paras syönti. Abu Garcialta puuttuu vielä ahven. Eli kortti ei ole vielä täynnä. Ei ketään kiinnostaisi ostaa tällaista visionia. Ei todellakaan. CVC:n tulosta ei ole kuultu. Kuultiin. Kuultiinko? Kuultiin. Okei. Joo, ei Vittu sitä. CVC:n linjoilla. Ollaan. Näin näette ja naamaa tässä. No ei tätä kannatakaan kyllä nähdä. Laitinen. We can wind drive. Drift. Drift. Nyt onkin niin täydellistä. Wind drift. Koska akku kuluu. Mikä on akku englanniksi? Battery. Battery is lowing.
So nobody has a full card? Nope. Nope. That gives me slight hope, but Yeah. it could And still be. it sounds like it's been very hard for everyone. But, Yeah. But after all, Everyone they kind of haven't sounded had like full they're. card, but if they are doing live scope, they don't try to catch those 60s. So. No, exactly. But still, Everything can be still open, but I don't know. But like, I mean, if we were to catch 560s and they only catch 2 meter fish, we're still better. Yeah. So that's true. So. But they could also the have only 4 chance fish. we have. So if we can manage to get those. Yeah, and get a approved good fish. Yep. So if it's harder with those live scopes, even Yeah. though they had a 3 meter fish. Yeah, exactly. And we can get frees. Yeah. 570s we will. We need to fill the card after lunch. Yeah, definitely. Start by getting 1 fish on the card. Yeah, that's true. Eli tilanne on se, että kellä ei ole kortti täynnä. Meillä on itse asiassa ihan hyvä tilanne, että 2 OK-kalaa kortissa. Ja tuo jengi oli vähän niin kuin tiluli-lyli-meiningillä. Haavisto oli uimassa. Joo, Niin, ja tästä pystyy vetämään semmoisen johtopäätöksen. Mä luulen, että suurin osa joukkueesta on tuolla niin kuin Lahdissa sisällä tämmöisissä paikoissa, niin kuin mekin oltiin. Niin tästä täytyy vetää semmoinen johtopäätös. Mä luulen, että suurin osa hauista on puskenut selkävesille, muikkuparvien luokse, mahdollisesti siikaa, kuoretta, särkeä tankkaamaan tänne selkävesille. Niin meidän ainakin on vähän katsottava tätä jyrkkää penkkaa, missä on tosi syvä vesi vieressä. So what we know now, they are not fishing better there. We have the one spot where we have at least 10 pikes who are in this competition like really huge now. At least 85 pluser. Yeah. The one was up in the surface was like 85. Yeah. So yeah, actually that we was need like to think really about. good for us, because then we don't need to think about the south. Yeah. Then we can just keep our ideas. Otherwise, Nyt syyää. Nyt syödään kuivalihakuntin Kuivalihoja. kuivaa lihaa, mikä on äärimmäisen hyvää. Äärimmäisen ravitsevaa ja tällä helteellä. Siinä on suolaa. Kyllä. Pitää lihakset kunnossa. Proteiinipitoista näihin sapuskaa. tunnelmiin. Nyt kaikki tietävät, että jokaisella on ollut haastava aamupäivä ja kilpailu on vielä täysin auki iltapäivälle. Viimeiseen jaksoon kaikki laittavat all in, kun panoksena on Every Pike Countsin mestaruus vuosimallia 2022. tricky fishing is tricky fishing. Yeah. You just need to try something. Sometimes you're The thing lucky is and that it can you need to be a little lucky also. Oispa Heinäsen tekonivelet, saakeli niihin ei sattuisi. And it has some like... There was one. Yeah, come on! Yeah. It's off. No! Vastari pitää olla niin kova, että lentää merestä tälle! Pomputtele. Sä tuut pyydystä puolelle täällä säikötä. Ylös. Nyt tulee, kela. It's a good fish. It's a really good fish. It's a really good fish. It's a really good fish. Oh my god!